Vesa Kivimäki valmistautuu suoritukseen linja-autolla 2 pyörällä ajoon. Ja siitä lähdetään rampille. Pyörät nousevat sinne rampille ja auto 2 pyörälle. Löytyykö oikea linja? Sieltä taisi löytyä heti kättelyssä oikea balanssi. Tyylikkäästi Vesa kurvailee tällä 10 000 kiloa painavalla linja-autolla täällä lentokentällä auringon laskiessa kauniin syysilman vallitessa ja pitkälle menee hitaasti, mutta varmasti. Tällaista ette ole varmasti koskaan aikaisemmin voineet kuvitellakaan näkevänne, mutta totta se on. Ainoa mies Euroopassa, joka tekee tällaista ohjelmaa, hän on täällä tänään. Tällaista ei ole nähty edes James Bond-filmeissä. Hän on taitoajon maailman mestari, Crazy Vesa. Vesa Kivimäki! Crazy Vesa!